Morjesta, moi vaan ja tervetuloa uuden vlogiputken pariin. Siitä onkin jo vähän aikaa, kun me ollaan viimeksi tehty vlogiputkeen. Mä päätin, että nyt on hyvä tehdä se, kun mä oon just tehnyt My Week-videon. Niin mä ajattelin, että mä en nyt heti tee mitään My Day-videoa, vaan tämmösen vlogiputkivideon. Mun kanavalle on muutenkin tulossa vähän uudistuksia, kun tämä kaikki on ohi. Että on niinku vapaampi fiilis ja muutenkin, niin sit tulee uutta tavaraa. Me ollaan kohta jo 130 tilaajassa. Se on aika iso luku. Enkä mä ois ikinä myöskään uskonut, että mä oisin saanut niin paljon tilaajia kuin mulla on nyt. Mut mulla on koko ajan itse asiassa vieläkin semmonen fiilis, että en mä varmaan tuu saavuttaa mitään hirveä isoa julkisuutta. Ehkä Halikossa nyt tunnetaan, mutta ei ehkä enää niinku missään muualla. Tosiaan mä olin myös eilen kokoamassa yhtä kasvihuonetta. Mun äiti oli ostanut jonkun ihme kasvihuoneen ja se käski mun koota se. Sen mä kokosin. Totta kai mä sain siitä kiitokset. Mä varmaan tuun jossain vaiheessa nyt kuitenkin kun kelit lämpenee, niin enemmän niinku ulkona kuvailee jotain videoita. Esim. Jotkut makutestivideot voi olla ulkona. Ja yleensäkin mun videot, niin varmaan kuvataan ulkona. Koska ulkona on paljon parempi valaistus kuin sisätilossa. Mä varmaan tuun kuvaa vähän enemmän GoProllakin, koska GoProssahan on tosiaan parempikin kuvanlaatu kuin mun kamerassa. Itse Canonissa. Koska sehän ei ole mikään niin sanottu videokuvauskamera. GoPro on Action kamera ja tässä on muutenkin todella hyvä tarkkuus. Tietenkin tosta mikin paikasta niin on vähän sanottava, koska sehän on tuolla pohjassa. Jos mulla olisi se kotelu tässä, niin kuuluisi semmonen kauhea kahina, jos ei mulla olisi erillistä mikrofonia. Mutta hetkonen. Vlogiputken pituus alkaa tulla loppusuoralle. Joten eihän mulla tässä olekaan mitään muuta kuin, että peukutan videoa ja kommentoi. Ja jos oot uusi, niin tilaappa kanava. Niin päästään taas uusiin seikkailuihin. Nähdään, moikka!